oli keskeinen sysäys nyt menossa olevalle, Sintonen käyttää rumaa sanaa, revohkalle. Loppumetreillä yliopistolain kokonaisuudistuksen erääksi kuumaksi perunaksi on noussut vielä aikuiskoulutus, jota ollaan hyppäämässä yliopistoon. Siis en tiedä missä ovat silmäni ja korvani olleet, kun olen tässä vuosia katsellut ympärilleni ja yliopistossa en ole juurikaan näitä kättentaputuksia nähnyt tämän kuulemma yliopistosta tulleen toivomuksen toteuttamisessa. Kiitoksia tästä puheenvuorosta. Sitten Helja Misukka, kommenttia. Joo, kiitoksia. Tietysti voi lukea täältä pätkiä vaikka kuinka paljon, mutta tokihan Akatiimilehteni olen minäkin lukenut. Se tosin edustaa sitten nimenomaan yliopistojen henkilöstön näkemyksiä. Nyt yliopistolakiin on tullut viime viikolla määräaikaan mennessä 130 lausuntoa ja niistä kun tehdään yhteenveto, niin on varsin myönteistä. Ja haluaisin sanoa sen, että yliopistoyhteisö koostuu myös muistakin kuin henkilöstöstä ja siitä, että henkilöstö toki tietenkin omia etujansa vahtii, mutta myöskin opiskelijat ovat erittäin suuri osa yliopistoyhteisöä ja kyllä opiskelijat ansaitsevat parempaa opetusta kuin tällä hetkellä yliopistoissa annetaan. Että siinä professorit voisivat vaikka katsoa myös peiliin. Niin, mutta haluan tästä Sintosen Shanhain-listasta vielä sanoa, että en ole yhdessäkään seminaarissa istunut enkä yhdessäkään kalvossa enkä myöskään yliopistolain luonnoksessa enkä missään nähnyt tämmöistä Shanhain-lista-asiaa. Tämä on ensimmäinen kerta, kun sen näin tässä lehdessä ja se on ihan mielestäni kyllä väärä tulkinta. Tässä keskustelussa on nostettu monta asiaa esiin, jotka selvästi hiertää, joka aiheuttaa näitä konflikteja. Mä voisin ottaa tämän seuraavan väitteen tässä ja tarkentaa tätä keskustelua. Siihen suuntaan voit tietysti kommentoida tätä aikaisempaakin. Eli tällainen väite on esitetty, että yliopisto osana elinkeinoelämään uhka sivistykselle on jotenkin nähty tai nostettu esiin kysymys siitä, että saatetaanko yliopistot tässä uudistuksessa elinkeinoelämän talutusnuoraan ja sitä kautta sitten sivistykselle käy kehnosti. Sitten vaikka Noora, jos tästä jatkaa ja sitten Kari sen jälkeen. Joo, kiitos. Luontevasti voinkin kommentoida vähän sekä edellistä että jatkaa nyt sitten tästä. Helja äsken sanoi, että myös opiskelijoiden näkökulmasta parannuksia kaivataan. Se, että näille yliopistojen hallituksiin on kaavailtu enemmän kuin puolet nimenomaan ulkopuolisia paikkoja ja säätiöyliopistossa kaikki on ulkopuolisia ja siihen ei esimerkiksi yliopistoyhteisö muuta kuin pieneltä osalta pääse vaikuttamaan, niin näihin asioihin on kyllä nimenomaan opiskelijat aika laajasti ollut hyvinkin kriittisiä ja sitä päätösvaltaa haluttaisiin kyllä pitää yliopistoilla itsellään siinä kohtaa, kun nimenomaan puhutaan siitä, että irtaannutaan valtion vallasta, niin toisaalta, että kuka sen vallan saa. Ja mä itse toivoisin, että oltaisiin tehty sellaisia ratkaisuja, tai tullaan tekemään toisaalta vasta keväällähän näistä päätetään, niin tehdään sellaisia ratkaisuja, että yliopistoyhteisöllä, koko yhteisöllä ja myös nimenomaan opiskelijoilla olisi mahdollista päättää myös sitten tästä hallituskokoonpanosta ja toisaalta tehdä hallituksessa niitä päätöksiä. Niin vielä tästä valtiosihteeri Misukka sanoi, että kyllä opiskelijatkin pitää ottaa huomioon ja opiskelijat ansaitsevat parempaa opetusta. No, olen opetusopin eli didaktiikan professori ollut Helsingin yliopistossa ainoa, jonka erityisala on opetus ja opetuksen tutkimus. Ja kun mä pidän 400 opiskelijalle luentoja siellä jättisalissa ja 200 seuraavaa odottaa oven suussa, niin todella kaipaisi ehkä hieman erilaisia resursseja sen opetuksen toteuttamiseen. Mutta juuri tämmöinen todellakin, että parempaa opetusta, tarvitaan parempaa opetusta. Tämä olisi niin monen päivän seminaarin aihe, ja onko se opetus todellakin niin surkeaa, kuin sanotaan. Ja oikeastaan tämähän vaikka joku voi sanoa, että nyt menet kyllä etäälle ja puhut puuta heinään, niin ei se kuitenkaan sitä ole. Tämä näkemys edustaa sitä samaa tausta-ajattelua, jolla suomalainen peruskoulu oltiin tuhoamassa ennen ensimmäistä PISA-tutkimusta. Silloinkin tiedettiin, että kaikki asiat on rempallaan, opetus on surkea, Suomi on keskikertaisten typerysten maa, joka muuttuu, kun toteutetaan tämmöistä
uutta huippuajattelua. Mulla ei totisesti ole mitään sitä vastaan, että nämä kovat tieteet menestyvät. Kaikki onni heille. Annettakoon teknologialle, kaupalle, näille rahaa, vaikka kuinka paljon mun puolesta. Mä iloitsen siitä, jos he pärjäävät hyvin. Mutta kun se vastapuoli nyt kuitenkin ilman muuta on se, että nämä pehmoalat, humanistiset alat, kasvatustieteet, ihmisestä välittävät tieteet ovat yhä enemmän sekundatieteiden joukossa, vaan kaiken pitää palvella kansainvälistä kilpailua ja tehokkuutta, niin sitä yliopistopiireissä erittäin paljon vastustetaan. Niin tässä yliopisto-uudistuksessa on paljon puhuttu tästä autonomian lisääntymisestä, mutta onko tämä vaan niin kuin taloudellisen autonomian lisääntymistä? Ei vaan tässä on nimenomaan tarkoitus se, että jokainen yliopisto miettisi itse, että missä haluan olla hyvä, mihin haluan keskittyä, mikä on se, missä meidän yliopisto voi tarjota ympäröivälle yhteiskunnalle, mikä on se osaaminen. Ja kun se keskustelu käydään siellä yliopiston sisällä, niin yliopisto voi itse päättää, mihin haluaa keskittyä. Ja se on oikeastaan tässä se yksi erittäin tärkeä kärki. Eli niitä päätöksiä ei enää jatkossa tehdä opetusministeriössä, vaan ne päätökset tehdään siellä yliopistossa. Ja jos mä saan sanoa tähän teesiin ihan palatakseni, niin yliopistothan eivät tietenkään ole osa elinkeinoelämää, vaan yliopistot ovat todella tärkeä osa meidän koko yhteiskuntaa. Ja Suomessahan ei pärjätä tässä, tai Suomi ei voi olla hyvinvointimaa, ellei meillä ole tätä korkeaa osaamista. Ja sen takia yliopistot eivät voi olla mikään oma saareke jossain tuolla, vaan niiden täytyy elää tässä yhteiskunnassa ja sen tarpeissa. Ja esimerkiksi meidän ikääntyvä väestö ja meidän koko ajan korkeakoulutettujen määrä kasvaa, niin tarvitsevat myöskin siinä oman osaamisen päivittämistä. Sen takia esimerkiksi aikuiskoulutus on todella tärkeä tehtävä. Ja toisaalta sanoisin tästä opetuksesta vielä, että se mitä toivoisin, että yliopistoissa tämän uudistuksen myötä tehtäisiin, olisi se, että siellä arvostettaisiin sitä opetusta enemmän. Nythän meille se on vähän semmoinen pakkopulla, että on pakko opettaa ja voi taas tuli iso fuksiryhmä. Kun sen sijaan, että se olisi niin kuin tavallaan hieno tehtävä, että tulee se aito vuorovaikutus professorin ja opiskelijoiden välille. Ja sen takia meidän täytyy saada näitä massaluentoja vähenemään ja paranemaan se opettaja-oppilassuhde, joka meillä on. Ja se on yksi asia, mihin tässä tullaan kiinnittämään jatkossa enemmän huomiota. Ja me tullaan opetusministeriössä seuraamaan, että miten se opettaja-oppilassuhde kehittyy. Norja. Joo, haluaisin just tähän kommentoida tähän teesiin myöskin. Se, että tämä yhteiskunnallinen vuorovaikutus, mistä Heljakin puhui, niin se on aika monta kertaa näissä keskusteluissa pelkistynyt erityisesti vuorovaikutukseksi elinkeinoelämän kanssa. Ja on ollut esimerkiksi tässä just Aalto-yliopiston osalta, niin edelleen kuuluu keskusteluja, vaikka ollaan todella paljon koitettu vaikuttaa siihen suuntaan, että se yhteiskunnan vuorovaikutusten täytyy olla laajempaa kuin pelkästään elinkeinoelämän kanssa tehtävää vuorovaikutusta. Mutta edelleen kuuluu aika korkeilta tahoiltakin lausuntoja siitä, että Aalto-yliopisto voisi erityisesti profiloitua nyt sitten tähän niin kuin yritysten kanssa tehtävään yhteistyöhön. Onneksi siellä valmistelussa mä nyt toivon, että se tosiaan pysyy niin kuin on lupailtu, on tullut myös niin kuin, tai yhteiskunnalliseen vuorovaikutukseen niin taloudellisen puolen lisäksi sosiaalinen ja kulttuurinen vuorovaikutus. Ja mä tosiaan toivon, että se toteutuu näin. Ikävä kyllä edelleen näin uhkana sen, että vuorovaikutus elinkeinoelämän kanssa sitten määrittäisi myös yliopistojen sisältöä. Tämä on 3. väite ja tässä on tällainen huippututkimukseksi ei voi julistautua. Kari Uusikylä, olet kommentoinut julkisesti